Tervetuloa tänne jokainen teistä ja mahtavaa, että täällä on näinkin paljon osallistujia ja näköjään koko ajan tulee vielä lisää. Mä oon siis Helmi Yliknuuttila. Mä toimin tämän yrittäjien verkkotapaamisen hostina. Ja täällä on mukana meillä myös paikalla 5 eri alan yrittäjää täältä Etelä-Pohjanmaalta. Täällä on mukana Katja Rajala Innopopista. Ja Katja on, saatko Katja videota päälle, niin voit näyttäytyä vielä tässä kohtaa. Katja toimii yrityskonsulttina. Ei vaan kaikille. Sitten meillä on paikalla täällä Mika Virmalainen, myynnin ja markkinoinnin ammattilainen. Ja siellä. Moikka kaikki, tervetuloa. Ja kolmantena meillä on täällä some-ekspertti Mira Nyrhinen Fanosta. Heippa kaikille myös täältä. Ja Hannu Pesonen Ostofokuksesta, ja Hannu toimii tämmöisenä oston asiantuntijana. Heippa kaikille. Ja sitten varmistaisin vielä, en tiedä onko Annelle tullut jotain estettä, mutta jos oot Anne tullut tänne paikalle, niin meillä oli vielä täällä viidentenä puhujana Anne Isoniemi. Sanopa Anne, kuuluuko sun ääni? Kuuluuko nyt? Nyt kuuluu. Hyvä. Pääsit mukaan. No niin, kaikille. Joo, tuossa mulla ilmoitti tämä systeemi sillä tavalla, että hosti on estänyt minut, eli sinä. Okei. Okay. Joo, mutta nyt kuuluu. Hyvä, että pääsit paikalle ja sait äänen kuuluville. Tervetuloa, hienoa, että säkin oot täällä. Joo, kiitos ja tervetuloa myös muille. Mä lyhkäisesti vielä kerron, että mikä tämä tapahtuma oikein on, minne te olette tullut. Eli tämän tapahtuman järjestää Into Seinäjoki. Me ollaan Seinäjoen alueen elinkeinoyhtiö ja ollaan tämän alueen yrittäjiä varten. Eli halutaan esimerkiksi näiden tapahtumien kautta tukea teitä, meidän alueen yrittäjiä, eri tavoin ja eri vaiheissa. Ja meillä on itse asiassa just käynnistynyt semmoinen hanke kuin Pienet yritykset koronakriisin yli. Ja sen puitteissa myös tämä tapahtuma on järjestetty. Ja tämän tapahtuman myötä me halutaan edistää sitä, että yrittäjät voi sitten kohdata toinen toistanne ja verkostoitua. Ja sen lisäksi tänään me tullaan näiltä 5 yrittäjältä, jotka tässä esittäytyi, niin tullaan saamaan vinkkejä tähän koronatilanteeseen, että mitä tänä aikana kannattaa tehdä ja miten tästä voi selviytyä. Tosiaan vielä muutama sana tästä ohjelmasta. Mä tuun haastattelemaan näitä äsken, joita mä esittelin, näitä 5 eri yrittäjää näistä ajankohtaisista aiheista. Ja sen jälkeen sit meillä on aikaa vapaalle keskustelulle ja kysymyksille, joten nyt viimeistään kannattaa toi chatti avata. Ja jos teillä herää jotain kysymyksiä näille asiantuntijoille, niin voitte vapaasti heiltä kysyä tämän tapahtuman aikana ja sit otetaan niitä esille sitten myös. Jep, mutta voitaisiin mennä oikeastaan nyt tähän haastatteluosioon ja mä ajattelin ekana haastatella Katjaa. Eli Katja, saatko mikin päälle vielä? Sä Katja työksesi sparrailet yrittäjiä tämän Innopop-yrityksen nimissä ja varmaan nyt tämä korona-aika on yllättänyt meidät kaikki. Ja aika monet yrittäjät on kokenut, ja mitä tuosta kyselystäkin tuli ilmi, että nyt kaipaisi jotain uutta suuntaa sille omalle liiketoiminnalle. Niin mä haluaisin sulta kysyä, että jos yrityksen oma liiketoiminta on kärsinyt tämän koronan myötä pahasti, ja olisi tarve lähteä etsimään uutta suuntaa tälle liiketoiminnalle, niin mitä sä sanoisit, että mistä kannattaisi lähteä liikenteeseen? Joo, tosin niin kuin sanoit, niin tämä tilannehan tuli todella puskista ihan meidän jokaisen arkeen. Tämä kaikki muuttui lyhyessä ajassa ja meillä ihmisillä kaikilla on oma erilainen tapa sitten reagoida tämmöisissä yllättävissä tilanteissa. Ja yleensähän yrittäjät on kyllä nopean toiminnan joukkoja, mutta tämä tilanne on kyllä aika hurja ja tässä täytyy sanoa, että yrittäjätkin on reagoinut vähän eri tavalla. Osa on ehkä lamaantunut, että tuntuu, että ei mitään ole tehtävissä.
Ja osa on sitten tarttunut todellakin vauhdikkaasti toimeen ja lähtenyt tekemään erilaisia juttuja. Mutta siinä on semmoinen vaara, että kun on pieni paniikki päällä, niin on tarve tehdä paljon asioita, mutta sitten ei välttämättä tehdä niitä oikeita asioita. Että ollaan enemmänkin vähän niin kuin tekevinään. Ja niin parempi tietenkin sekin, että tekee jotain, kuin ettei tee yhtään mitään. Mutta olisi hyvä ottaa vähän aikaa ja pysähtyä ihan oikeasti näiden asioiden äärelle, vaikka ihan itsekseen tai sitten jonkun asiantuntijan kanssa. Ja lähteä ihan palastelemaan sitten sitä tilannetta pala palalta. Katsoa ne asiat, mitä voi tehdä, mihin voi vaikuttaa. Ja sitten ne todeta ne asiat, mihinkä ei voi vaikuttaa tällä hetkellä. Ja sitten sen pohjalta olemassa olevilla resursseilla lähdetään miettimään sitten vähän niitä erilaisia skenaarioita, että mikä voisi olla se oikea suunta sitten sille tulevan tekemiselle. Ja sitten lähdetään sitä konkreettisesti suunnittelemaan. Koska jos ei me tehdä tätä tällaista niin kuin pysähtymistä ja suunnitelmaa, niin siinä käy helposti niin, että tuolla meidän päässä on ihan mieletön myllerrys ja se vie psyykkistä energiaa tosi paljon. Ja se aiheuttaa sitä, että meillä ei ole koko kapasiteetti käytössä nyt, kun me sitä koko kapasiteettia tarvittaisiin. Mutta kun me tehdään tämä pysähtyminen ja virallinen tilanteen tsekkaus ja suunnitelma siihen, niin silloin meille vapautuu sitä psyykkistä energiaakin niihin oikeisiin asioihin, siihen oikeaan tekemiseen, ja me ei olla semmoisessa sumussa. Me pystytään näkemäänkin vähän kirkkaammin. Ja siitä tulee sitten yrittäjälle se tunne, että nyt minä olen ohjaksissa, minä vien tätä tilannetta, eikä tämä kriisitilanne minua yrittäjänä. Kyllä, tosi, tosi hyviä pointteja. Ja varmaan niin siinä helposti käykin, että sitten vaan niin kuin haluaa lähteä tekemään, eikä välttämättä hoksaakaan, niin kuin, että nyt olisi hyvä pysähtyä miettimään justiin sitä, että niin kuin rauhassa sitä tilannetta ja uutta suuntaa. Mm. Onko sinulla antaa jotain hyvää, tuleeko mieleen joku hyvä yritysesimerkki, joka olisi niin kuin onnistuneesti lähtenyt tai löytänyt uutta suuntaa tähän tilanteeseen? No siis kyllähän meillä on tässä niin kuin meidän alueella, Etelä-Pohjanmaalla, Pohjanmaan alueella löytyy yrityksiä, jotka on muuttaneet toimintaansa ja tehneet ehkä ihan jotain eri esimerkiksi nyt niin kuin peitteitä ja nyt ovat lähteneet sitten tekemään suojavarusteita, että sieltä on löytynyt niitä uusia mahdollisuuksia. Että onneksi on näitä ihaniakin esimerkkejä tämän tilanteen keskellä, että on löytynyt sitten nopeilla ratkaisuilla sitten se uusi juttu. Jotenkin vaan sitten itse mietin, että kun monet osa yrityksistä on reagoinut niin nopeasti, että missä kohtaa ne kerkesi pysähtymään, vai niin kuin, tuliko se idea vaan, ja sitten vaan lähdettiin toteuttamaan, ehkä silläkin riskillä, että se ei välttämättä toimi, että niin kuin. Mutta mieleen. Joskushan se voi tulla niin kuin salamana se hyväkin idea, hyvä niin, mutta aina se ei tule, ja tämä tilannehan on niin stressaava, että silloinhan niin kuin ei välttämättä kykene siihen sellaiseen innovointiin, mitä tämä tilanne nyt oikeasti monessa kohtaa vaatisi. Et silloin senkin takia on hyvä, että jos siinä vierellä on joku, joka vähän auttaa niitä ajatuksia eteenpäin, ja se ei välttämättä ole ne läheiset ihmiset. Läheisten tuki on tosi tärkeä, mutta siihen läheisten kanssa siihen liittyy niin paljon tunteita ja kaikkia muita jännitteitä, että sitten siinä ollaan ehkä vähän siinä samassa sumussa sitten niiden konkreettisten yritykseen liittyvien asioiden kanssa, että sen takia olisi ehkä hyvä, että se henkilö, kenenkä kanssa suunnitellaan niitä liiketoiminnan uusia juttuja, niin olisi joku muu, mikä se sitten kelläkin on, se asiantuntija, kehen haluaa turvata ja uskoa. Kyllä. Ja sähän, Oppu, mitä mekin ollaan ehtinyt tässä juttelemaan, niin sä nostat tosi usein erille myös sitä yrittäjien verkostojen ja vertaistuen merkitystä, eikö niin? Joo. Siis verkostoituminenhan on ollut pitkään jo pinnalla ennen tätä korona-aikaakin, mutta nyt jos koskaan se oikeastaan tämä verkoston merkitys nousee vähän eri näkökulmasta esille. Et mehän ollaan kuitenkin paljon ajatellaan sitä verkostoitumisesta nimenomaan sitä liiketoiminnan mahdollisuuksien kautta ja totta kai myös vertaistuen näkökulmasta. Mutta Suomen yrittäjät teki tuossa maaliskuulla tämmöisen kyselyn yrittäjille, että mistä hakee niinku apua siihen omaan jaksamiseen nyt haasteellisena aikana. Ja ykkösenä tuli puoliso, toisena
toisena tuli yrittäjäkollegat, kolmantena ystävät ja vasta sen jälkeen kaikki asiantuntijat viralliset. Ja mä jäin oikeasti pysähtymään tämän tuloksen äärelle ja mietin, että ei hitsi vie, että mikä merkitys meillä yrittäjillä on nyt ihmisinä, inhimillisinä ihmisinä toinen toisillemme. Että me voidaan tukea toisiamme silloin, kun toisella on toisena päivänä se aallonpohja, että tuntuu, että tästä ei ikinä selvitä, niin sitten siihen tulla rinnalle tsemppaamaan, että hei, kyllä tästä. Tai sitten, jos kaikki romahtaa valitettavasti jollekin käy niinkin, niin silloinkin tarvitaan niitä yrittäjiä siihen rinnalle, että hei, tämä ei ollut sun vika, että nyt tästäkin me selvitään yhdessä. Et meillä on aikamoinen merkitys ihan niin kuin yrittäjinä toinen toisillemme tänä aikana. Kyllä, niin on. Ja sen takia se yksi syy, miksi me haluttiin tämä tapahtuma järjestää, ja meillä on myös tämän hankkeen puolesta avataan tämmöiset yritysryhmät, missä niin kuin yrittäjiä pienissä ryhmissä työskentelee ja saavat vertaistukea, tuoda asiantuntijoita mukaan keskusteluihin, että tätä halutaan myös niin kuin Intonkin puolesta edistää. Mm. Kiitos Katja tästä puheenvuorosta, ja jos haluatte Katjalle esittää kysymyksiä nimenomaan liittyen tähän uuden suunnan löytämiseen omalle liiketoiminnalle, niin voitte laittaa tuonne chattiin, tai sitten tuossa on Katjan puhelinnumero ja sähköposti, niin voitte ottaa Katjaa yhteyttä tämän jälkeenkin. Katja varmasti auttaa näissä asioissa. Mutta oikeastaan sitten voitaisiin mennä seuraavaan haastateltavaa, eli Mika. Jes. Sä oot Mika myynnin ja markkinoinnin ammattilainen, ja mä oikeastaan haluaisin sulta heti kysyä tämmöistä kysymystä, että nyt kun on tämä korona-aika ja monilla ihmisillä on aika paljon mietittävää ja hoidettavaa ja järjesteltävää, niin kannattaako näin korona-aikana tehdä B2B-myyntiä ollenkaan? Olisiko parempi jättää ihan kokonaan tauolle? Niin kuin nyt tämmöinen myyntityö. Joo, tervetuloa vaan kaikille munkin puolesta webinaaria. Ymmärsin, että hyvin, hyvin porukka on linjoilla, mikä on tosi mahtavaa. Tuossa eilen vielä mietittiin, että saadaanko me jengiä, mutta Helmi on tehnyt hyvää työtä siellä. Ja ilmeisesti hyvinkin monipuolisesti sitä yrittäjäkunta on nyt paikalla siellä. Mutta joo, hyvä kysymys. Itsekin on tietysti joutunut ihan kantapään kautta miettimään tätä tilannetta ja asiaa. Että periaatteessa ihan samassa veneessä on kyllä kuin kaikki muutkin, vaikka tässä nyt ehkä on tukea antamassa, mutta ihan yhtä lailla sitä itsekin myöskin tarvii, ja olen miettinyt näitä asioita. Katja kertoikin hyvin, että tavallaan tämmöinen shokkitilanne, tilannehan tuli aika nopeaa päälle. Mä uskon, että kukaan ei todellakaan osannut varustautua tähän ja varautua millään lailla. Ja kyllähän tämä ihan selkeästi niin tämmöinen shokkitilanne, itsekin 23 vuotta yrittäjänä ollut monessa liemessä paistettu ja ollut mukana, nähnyt kyllä, en voi sanoa, että periaatteessa silloin 90-luvun laman jälkeen aloittelin toimintaa, niin yrittäjänä nuorena kollina, niin tietysti ehkä semmoisen hyvään kauteen pääsin silloin heti hyvään starttiin, ja en ehkä silloin vielä nähnyt, mutta kyllä ihan tämmöinen hetkellinen lamaantuminen itsellekin tapahtui tuossa kieltämättä maaliskuussa, oikeastaan joutui vähän sitä suuntaa miettimään ja miettiä, että mitkä asiat on tärkeintä, ja kyllä siinä kieltämättä niin kuin muutama viikko meni ennen kuin sai oikeastaan sen paketin kasaan itsekin, että tavallaan jäi vähän sinne tuleen makaamaan, mitä tässä ehkä voisi sanoa, että on se kirosana, mutta mä uskon, että se on ihan inhimillistä, ja jokainen varmaan joutuu ehkä oikeastikin miettimään, että mitkä asiat on tärkeitä, ja tietenkin se, että tilanne oli monella, ja on varmaan vielä tällä hetkellä, niin kuin Katjakin sanoi, että aika huono, ja puhutaan kumminkin isoista asioista. Mutta mun viesti oikeastaan on ihan selkeä, minkä mä tässä itsekin aloitin sitten hyvin, hyvin nopeasti, että ilman muuta markkinointia pitää tehdä, kannattaa tehdä, mä sanoisin oikeastaan paremminkin, että pitää tehdä, että pitää olla aktiivinen. Olen itse aloittanut ihan selkeästi nyt taas tuolta B2B-puolella, niin ottanut luurin käteen ruvennut soittelemaan ihan selkeästi pitämään yhteyttä nykyisiin asiakkaisiin, ja myöskin sitten tietysti ihan uusi asiakashankinta on tehnyt paljon, mutta olen huomannut, että jotenkin kontaktointi on nyt helpompaa, ehkä näitä yhteyshenkilöitä, mitä aikaisemmin ei ole välttämättä saanut kiinni, ja nyt on ollut helpompi ottaa yhteyttä, ja ehkä he ovat vastanneetkin, koska moni tekee tätä etänä, niin mä uskon, että se ympäristö ehkä vähän muuttaa sitä semmoista. Tuoko se sitten sitä inhimillisyyttä? Mäkin tietysti puhtaasti teen ihan B2B-myyntiä, osittain myöskin puhelinmyyntiä, niin mä oon huomannut sen, että se on ehkä ollut semmoinen positiivinen asia tässä ilmiössä, että se on ollut ihan hyvä ehdottomasti. Eli sä oot sitä mieltä, että nyt kannattaa myydä tänäkin aikana, että sitä ei kannata jättää tauolle. Todellakin. Ja oot kokenut, kyllä, että se on niinku
ihmisiä tavoittaakin tänä aikana. Ilmeisesti paremminkin kyllä. Kuin normaalitilanteessa. Justiin näin. Justiin näin, että kyllä se selkeästi on niin kuin muuttunut. Toki se tapa, miten sä kontaktoit asiakkaita, niin se tietysti voi olla joku muukin kuin puhelin, mutta mä itse olen ehkä vanhan liiton myyntimies sillä lailla, että mä tykkään henkilökohtaisesta puhelinyhteydestä ja saadaan se puhelinkontakti, niin se on paljon aidompaa, mutta ehdottomasti, jos näitä asioita on miettinyt ja ehkä on lamaantunut, niin nyt on ilman muuta se aika ottaa se luuri käteen ja lähteä tekemään sitä perusduunia ja kyllä se tavallaan sitten ehkä se oma fiiliskin myöskin paranee siinä samalla, sä pääset aitoon kontaktiin näiden asiakkaiden kanssa, niin huomaa, että se oma viretaso nousee siinä samalla ja kyllä sitä kauppaakin on ruunut tekemään, tulee sitten totta kai ihan luonnollisesti, että kun näitä kontaktia tekee, niin no mitä kauppaakin sitten? Muuten sitä ei tule. No nyt kun sä suosittelet, että tätä myyntityötä ei kannata lopettaa, niin no kuitenkin sinä varmaan jollain tavalla, kun sä soitat sille asiakkaalle tai otat yhteyttä, niin varmaan jollain tavalla täytyykö siinä muuttaa jotakin sitä tyyliä tai mitä hyvä ottaa huomioon, kun sä kontaktoit niitä asiakkaita tänä aikana? No en mä tiedä, siis sanotaan, että tietenkin se oma tyyli ja persoona on niin hyvä säilyttää siinä. Tietenkin kannattaa nyt tarkkaan miettiä, että mitkä ovat nämä vanhat toimintatavat ja miettiä, että ehkä olisiko hyvä nyt uusiutua vähän ja ehkä astua ehkä ihan niin tavallaan vähän uudenlaisenkin toimintatapaan, että jos on ehkä ollut ennen arkuutta nimenomaan tämän puhelinkontaktoinnin kanssa, niin nyt on mun mielestä ehkä aika ottaa steppiä, tietyllä tapaa järkyttää tämä asiakas ehkä positiivisella tavalla ja saada sitä kautta se kontakti. Toki riippuu tuotteesta, mitä myy, mutta mä näkisin kumminkin tässä niin ajan hengen mukaisesti, että tuommoinen henkilökohtainen kontakti on hyvin tärkeä osa, mutta tietenkin oma tyyli, jokainen tietysti miettii varmaan omalla tahollaan sitä, että mikä on se sopivin, mutta mä itse niin lähtisin ehkä antaa semmoista neuvoa, että nyt kannattaa ehkä miettiä ja vähän myllätäkin niitä toimintatapojaan. Nyt on se aika, jos koskaan, ja nyt kannattaa kaikki ne kortit kyllä kääntää ja kokeilla kaikki keinot. Joo, ja itsekin olen niinku huomannut kyllä, että niinku puhelin on soinut normaalia enemmän nimenomaan, että nyt on enemmän niinku myyjät yrittänyt tavoitella, vaikkapa kun itsekin on tapahtuman koordinaattorina, niin mulle on tosi paljon tullut tämmöisiä myyntipuheluita nimenomaan liittyen webinaarialustoihin tai live-striimauksiin tai tämmöisiin, että olen huomannut, että monet yrittäjät on kyllä hienosti tarttunut tähän ajahenkeen ja on niinku ehdottanut tähän aikaan sopivia palveluita, että olen kyllä huomannut, että ainakin osa myyjistä on niinku selvästi aktivoitunut nyt. No, onko sinulla jotain vinkkiä näille meidän osallistujille, jotka sitä myyntityötä? Ainakin katoin, että chatissa joku Tiina kertoi, että hän tekee tällä hetkellä B2B-myyntiä puhelimitse, niin onko sinulla antaa vinkkiä osallistujille, että millainen, sanoit, että puhelimitse, joo, mutta onko siinä jotain niinku vinkkiä, että millä tyylillä tai tavalla kannattaa lähestyä? Haluatko siihen vielä jakaa jonkun vinkin? Tuleeko mieleen? No joo, toki taas sitten, niin kuin sanoit, vähän niin kuin tuotteistakin ja toimialasta tietenkin kiinni, että mikä se lähestymistapa on, mutta toki sähköposti jakelut tänä päivänä on ihan tehokkaat, ehkä se voi olla se ensi askel tavallaan tähän kontaktiin, että sä lähetät sähköpostia ja kerrot siinä, millä asialla sä oot, ja otat sitten puhelin soitun perään, että tietenkin riippuu vähän, että mikä se toimintatapa, mutta kuten tuossa nyt olen maininnut muutaman kerran, niin mä ehdottomasti itse suosin tätä puhelinkontaktointia, että sillä lailla näkisin, että se on yksi ehkä semmoinen keino tällä hetkellä saada semmoista tietyllä tapaa aggressiivisuutta myöskin mukaan. Ja tietenkin ehkä vieläkin voisi ottaa sillä lailla vähän rohkeammin niin selkeästi asenteen, että pyrkii jopa ihan semmoisen niin myönteiseen päätöksen, ihan siinä voisi sanoa, että ihan puhelintilanteessa, että pyritään vaikka siihen kauppaan, otetaan semmoinen tavoite itselle, että jos ennen ollut ehkä vähän arka päättää kauppaa tai kysymään sitä kauppaa puhelimessa, niin voi tehdä vaikka semmoisen pienen strategisen muutoksen siihen, että hei, teen selkeän suunnitelman ja ehkä olen pari astetta aggressiivisempi, ehkä pyrin saamaan sen kaupan jopa sen puhelun aikana. Että siinäkin voisi olla ihan hyvä tavoite, että nyt tavallaan kumminkin tilanne on tämä, niin kannattaa siinäkin kohtaa olla asialla ehkä vähän aggressiivisempi tuon asian suhteen. Että tämän tyyppisiä asioita ehkä ei kannata tulla mieleen itsellä. Toki ihan aggressiivinen ei saa olla. Asiakkaat saa niitä soittoja varmaan päivittäin, että tietenkin pitää erottua tästä porukasta ja se oma persoona on kuitenkin onko tärkeää, että se on mukana siinä. Mutta ehkä tämän tyyppisiä asioita nyt että kannattaa ruveta miettimään ihan selkeästi. Mm. Se olisi ehkä se mun neuvo näin lyhyesti. Toki näitä neuvoja voitaisiin jutella vaikka koko päivän, mutta ehkä tuo on ehkä se päällimmäisenä, mikä mulla on mielessä. Joo, ja samoin suhunkin varmasti sullekin voi soittaa ja kysellä lisää vinkkejä myyntityöhön ja markkinointiin, että kyllä. Tiedän, että mielellään varmasti myös autat näissä asioissa toisia yrittäjiä. Ja olisi mielenkiintoista kuulla niin kuin teiltä osallistujiltakin, että
Onko teillä nyt tämän viime kuukausien aikana jäänyt myyntityö vähemmälle vai oletteko tehnyt sitä edelleen koronastakin huolimatta? Voitte kirjoittaa sinne chattiin, jos herää kommentteja ja ajatuksia tähän liittyen. Katoinkin, että Mira oli yksi näistä asiantuntijoista, olikin kirjoittanut tänne chattiin, että voin lämpimästi suositella Katjan avun pyytämistä. Katja toimii parhaillaan minun apuna yritykseni kehittämisessä ja liiketoiminnan kasvattamisessa. Yhteistyömme alkoi jo ennen koronakriisiä ja nyt tämä yhteistyö on toiminut vieläkin tärkeämpänä tukena kuluvan kriisin aikana. Tämä ei ole maksettu mainos, vaan vilpitön suosittelu. Joo, myös tämmöisiä suosittelujakin voi laittaa tuonne chatin puolelle varmasti. Ja Hansku laittaa chattiin, että hyvä vinkki Mikalta tuo, että ihmiset vastaavat puhelimeen hyvin nyt, joten kannattaa olla myynnin kanssa asialla. Joo. Ja Niinakin kyselee chatissa myös, että miten teidän myyntityö on muuttunut tämän myötä. Jep, mutta voitaisiin mennä sitten seuraavaan, eli Mira. Kiitos Mika. Mira, sä oot tämmönen some-ekspertti ja sulla on oma yrityskin Fano nimeltään. Ja mä itse asiassa vasta törmäsin sun tämmöiseen tuoreeseen blogitekstiin, jossa sä toit esille, että viimeistään nyt on yrittäjän kannattaa ottaa somemarkkinointi haltuun. Eikö ollutkin niin? Just näin, että se on, toi some on tosi jakaantunut ihmisillä yleensä ja yrittäjillä varsinkin. Toisilla on se tosi hyvin jo hallussa, ovat hirmuaktiivisia, tekevät sitä joko itse tai tänä päivänä alkaa olla jo aika yleistä, että se on myös ulkoistettu kaltaisille niin someassareille tai muille hienolla sanalla some-eksperteille. Kiitos tästä, kuulostaa hyvältä. Mutta just näin, että sama kuin kaikilla muillakin varmasti, niin se alkusokki ja se lamaantuminen ja se hämmentyminen ja tietysti eri aloilla erilaiset reaktiot vaikuttaa nyt tällä hetkellä, että kun oli tiettyjä aloja, joilla oli ihan asiallistakin aluksi miettiä, että voiko nyt somettaa, jos voi, niin mitä siellä voi kertoa, mutta kyllähän nyt kun ollaan menty tässä kriisissä vähän matkaa eteenpäin, niin sehän on ihan selvää, että ihmisillä on ihan valtavasti aikaa olla siellä somessa. Et jos siellä on ennen vietetty paljon aikaa, niin tällä hetkellä siellä vietetään ihan hirmu paljon enemmän aikaa. Ja sinänsä onkin vähän hassua, että tämä nyt ihan ilmaisena vinkkinä kaikille, että tämän kriisin myötä yritykset on vähentänyt Facebook-markkinointia, siis maksettua markkinointia tosi paljon. Mikä tarkoittaa siis sitä, että jos te laitatte oman yrityksen mainoksen maksettuna mainoksena Facebookiin, niin te saatte sille paljon enemmän näkyvyyttä tällä hetkellä kuin mitä esimerkiksi oli vielä vuodenvaihteessa tai viime syksynä, mikä on sinänsä hassua, koska sitten taas Facebookia käytetään enemmän kuin ikinä tässä maailmassa ennen, että sitä kannattaa ehdottomasti hyödyntää nyt. Mistä sä luulet, että se johtuu, että se maksettu mainonta on vähentynyt? Onko se, haluaako yritykset tällä hetkellä säästää niin kuin näissä markkinointikuluissa? No varmaan. Se tietysti vähän on ehkä puolueellinen tämä minun näkökulma, mutta että mun mielestä se, jos siellä kassassa vähänkään on rahaa, niin se kannattaa nyt tällä hetkellä iskeä siihen markkinointiin, koska sieltähän te ne asiakkaat tavoitatte. Että vähän jokaisen yrittäjän täytyy tehdä sitä myyntiä. Ja sitten ehkä vähän eri näkökulmasta kuin Mikalla, että kun Mika puhuu siitä soittamisesta ja kontaktoimisesta, mikä on aivan ehdottoman tärkeää, mutta se, että yrityksellä on ne valitut omat sopivimmat somekanavat kunnossa ja ne omat hyvät verkkosivut kunnossa, niin sä teet jo niin valtavan paljon pohjaa ja semmoista, jos ei nyt niin suoraa myyntityötä, mutta sitä semmoista uskottavuutta ja sellaista, että ihmisen on helppo sua lähestyä, koska niinhän me kaikki tehdään tällä hetkellä. Sulle tulee mieleen ostaa ämpäri tai vaatteet tai ruokaa tai jotain palvelua, niin kun sä menet sinne verkkoon, sä selaat sen Facebookin tai etit Googlesta ne nettisivut tai käyt Instagramissa tai TikTokissa tai ihan missä vaan. Et se perusta, koska sitten taas me varmaan jokainen tiedetään, että sitten kun sä törmäät semmoiseen yritykseen, joka ei ole kauhean aktiivinen somessa, että viimeisin päivitys on hyvää joulua tai,
tai hyvää juhannusta, niin siitä myös tulee se mielikuva, että vaikka yritys olisi hirmu aktiivinen ja sieltä saisi ihan valtavan hyvää palvelua, niin sitten se antaa kuitenkin vääränlaisen mielikuvan. No nyt jos niinku joku osallistujista tunnistaa itseensä, että ei vitsi, että mä oon just se henkilö, jolla on vähän niinku ne somekanavat jäänyt kaiken muun kiireen joukossa, niin mistä kannattaisi nyt aloittaa, mistä kannattaa lähteä liikenteeseen, jos ne somekanavat tai verkkosivut ei ihan ole nyt niinku ajan tasalla? No varmasti se, että oikeasti miettii, että mikä se mun unelma-asiakas nyt oli, kenelle mä tätä teen, kuka on se tyyppi, joka mun palvelua ostaa, koska että vaikka tehdäänkö nyt sitten sitä kauppaa kuluttaja-asiakkaan kanssa vai toisen yrittäjän kanssa, niin sillä ei ole merkitystä, koska me ollaan siellä kaikki enemmän ja vähemmän henkilökohtaisesti. Et vaikka yrityksen puolesta sitä somea selattaisiin, niin se kuitenkin henkilökohtaisesti. Ja se on aina se ihminen siellä taustalla, joka sen ostopäätöksen tekee. Et kyllä mä lähtisin, ei kannata tehdä siitä liian isoa kynnystä itselleen. Ei kannata niinku liikaa miettiä sitä, että toki nyt on hyvä pohtia, että mitä sinne postaa, mutta et ei sitä kannata tehdä liian vaikeasti. Se on kuitenkin niinku asian kertomista ihmiseltä ihmiselle. Kyllä, niinpä. Onko vinkata jotain niin kuin, mitä tällä hetkellä seuraat ja kuka tekee? Kuka kannattaisi ehdottomasti laittaa seurantaa somessa? Kuka tekee nyt hyvää viestintää siellä somen puolella? Tietysti minä itse. Totta. Facebookista ja Instagramista löytyy Fano Oy, mutta mä en osannut varautua tähän kysymykseen. Mutta esimerkiksi Instagramissa semmoinen kuin Emmi Lehtomaa tekee, sillä on tosi hyviä ajatuksia, tosi hyviä vinkkejä. Hänellä on myös tämmöinen 6 viikon koulutus, mikä on, kävin sen itsekin ja siellä tulee hyvää asiaa ja ehkä madaltaa sitä kynnystä, mikä tuntuu olevan tosi monella se suurin siihen tekemiseen lähtemiseen. Ja sitten toki se, että on minä ja on kaltaisia, niin että sitten kun huomaa, että siihen menee oikeasti aikaa, että ei se olekaan välttämättä niin, että tuosta nyt vaan. Se on aina se viimeinen asia, mikä tulee tehtyä, kun on kiire tehdä kaikkea muuta, vaikka se on nyt ehkä tällä hetkellä yksi tärkeimmistä asioista, mihin kannattaa keskittyä ja vähän antaa aikaa. Niin jos sen kokee liian vaikeaksi tai jos kokee, että siihen ei ole aikaa, niin kyllä sitten kannattaa miettiä, että senkin palvelun ulkoistaa. Koska se, että se on hyvin tehty, ei se tarkoita, että siellä pitää olla 4 päivitystä päivässä tai 10 viikossa, mutta se, että siellä edes 2 kertaa viikossa tulee semmoista siihen sun alaan, sun tekemiseen liittyvää, joka on kohdennettu just sille sun unelma-asiakkaalle. Kun sillä ei ole, tai on toki merkitystä, että paljonko sulla nyt on niissä somekanavissa seuraajia, mutta se on periaatteessa jopa parempi, että jos sulla on 1000 semmoista seuraajaa, jotka on kiinnostuneita sun alasta ja sun tekemisestä, kuin se, että jos sulla on 50 000 seuraajaa ja niistä juuri ketään ei kiinnosta, niin silloin ne sun postauksetkin menee vähän harakoille. Mutta keskittyy nimenomaan siihen, että kenelle mä tätä teen. Aivan loistava vinkki tuokin ja otin myös tämän Emmi Lehtomaan itsellekin ylös, että pitää laittaa seurantaa. Tästäkin voisi jutella pidempään ja jos teillä heräsi nyt jotain kysymyksiä Miralle, niin kirjoittakaa ihmeessä chattiin. Ja sinne teille osallistujille voisin heittää tämmöisen kysymyksen, että kuinka te olette tällä hetkellä käyttänyt sitä somea? Miten te olette nyt näkynyt viime aikoina siellä vai onko se some vielä ollut vähän jäissä? Ainakin huomasin, että tuolla osallistujana on Aisha Korpela. Olen itse asiassa huomannut, että sä oot ainakin aktivoitunut somen puolella. Tai oot varmaan aina ollut aktivoitunut, mutta viime aikoina on tullut paljon omaan niin sinne feediin sun postauksia. Siellä Aisha kirjoittaakin jotakin, mutta mennäänpä eteenpäin. Kiitos Mira. Ja sit voisin seuraavaksi haastatella Hannua. Moikka. No moikka. Sä työksessä autat yrittäjiä nimenomaan niin kuin tehostamaan näitä ostoja, eikä niin? Joo, kyllä. Kun mä tuon alkukyselyn laitoin ja oikeastaan kukaan yrittäjistä ei kokenut tarvivansa tukea tälle osa-alueelle, niin mistä se johtuu, että
mistä sä luulet, että se johtuu? Eikö... No tietysti toimitusketjut ja niiden tärkeys korostuu valmistavissa yrityksissä, koska siellä se toimitusketjujen merkitys on niin iso sen liiketoiminnan kannalta, että jos toimitusketju, sinne tulee sellaisia ongelmia, että sieltä ei saada niitä tarvittavia tuotteita, niin sitten se oman yrityksen toimintakin pahimmillaan pysähtyy, koska ei pystytä valmistamaan niitä tuotteita. Ja tietysti se on hyvin yrityskohtaista, että miten tämä tilanne on tällä hetkellä nyt vaikuttanut yrityksiin. Että toisella... kerro vaan, kysy vaan. Kysyisin, että onkohan täällä paikan päällä tämmöisiä yrityksiä, jotka näitä valmistavia yrityksiä. Olisi mielenkiintoista kuulla, jos täällä on semmoisiakin. Mutta mitä sä arvioit, että sitten kuinka tämä korona on vaikuttanut yritysten toimitusketjuihin, semmoisia justiin, mitä mainittikin tuossa? No hyvin, mitä itse olen nyt tuossa yritysten kanssa tehnyt työtä ja mitä jutellut, niin hyvin eri tavoilla. Joissain tapauksissa joillakin yrityksillä on semmoinen tilanne, että kysyntä on kasvanut, jolloin se aiheuttaa sitten toimitusketjussakin myös, että siellä ei välttämättä ole sitä tarjontaa niin paljon kuin on sitä kysyntää, jolloin totta kai silloin A, hintavaikutus ja B sitten se, että sitä ei tahdo saada mistään sitä tuotetta. Et varsinkin jos puhutaan tämmöisestä niin kuin yleisemmin saatavilla olevista materiaaleista, että ei ole mitään kun yritykselle spesifisti räätälöityjä tuotteita, että näitä yleisempiä, niin kyllä siellä sitten myös, jos on jakelijoita näille tuotteille, niin heillä on oma liiketoiminta siinä kanssa, yrittävät oman osansa tehdä ja yrittävät saada haalittua niitä valmistajilta materiaaleja, mutta kyllä tämä on yksi haaste, mitä yritykset on kokenut, mutta sitten on tietysti ihan toisenlaisiakin tilanteita, että jos ajatellaan esimerkiksi tilannetta Italiassa, sieltä ei välttämättä saa toimittajia kiinni, ei tiedä mikä on tilanne, ja tietysti siinä pitää vähän herkällä korvalla olla ja tarkkana sitten senkin kanssa, että kuinka sitä asiaa lähtee selvittämään, että hei, mikä teillä on tilanne siellä tällä hetkellä. Että hyvin vaihtelevia tilanteita, että tuossa justiin korostuu se niin kuin toimitusketjun tunteminen, oikeastaan se ymmärtäminen, mitä siellä omassa toimitusketjussa, omien tuotteiden, hankittavien tuotteiden toimitusketjussa tapahtuu oikeasti. Että vaikka se tuote ehkä itse tilataan vaikka Suomesta, mutta se voi olla, että se suomalainen toimittaja on hyvin riippuvainen Kiinasta tai Italiasta tai jostain muun maan toimitusverkoista ja toimitteista siellä. Joo. No mitä sitten sä ajattelet, että jos korona on aiheuttanut häiriöitä omiin toimitusketjuihin, niin miten lähtee korjaamaan niitä toimitusketjuja, mistä pitäisi lähteä liikenteeseen? Ja kyllä se kaikista tärkein asia mun mielestä on ymmärtää se, että mitä siellä toimitusketjussa tapahtuu. Pysähtyä miettimään sitä ja totta kai yhteistyö niiden toimittajien kanssa yhdessä selvittää sitä, että mikä nyt on tilanne, mitkä on haasteet ja miten niihin voitaisiin niin kuin yhdessä niitä lähestyä, niitä haasteita, että saataisiin ne ratkaistua ja päästäisiin tästä kriisistä yli ja päästäisiin tilanteessa eteenpäin. Jos mietitään tietysti sitten, jos on sellaisia räätälöityjä tuotteita, niin siellä ei tietysti mitään semmoisia oikein pikaratkaisuja välttämättä ole, ja siellä nimenomaan justiin tämä yhteistyö niin kuin korostuu. Mutta tietysti jos puhutaan tämmöisestä yleisemmin saatavilla olevista materiaaleista, niin tämä epidemia tai pandemia on niin kuin käyttäytyy sille aaltomaisesti. Et niin kuin tuossa nähtiin, että se ensi on Kiinasta lähtenyt, sitten Euroopassa Italia on ollut pahemmassa tilanteessa. Et se menee vähän niin kuin maa kerrallaan. Yksi alkaa selvitä, toisella alkaa olla hankalaa, jolloin se tuo omat haasteensa myös toimitusketjuihin. Ja siinä ehkä niin kuin tässä tämmöinen niin kuin maantieteellinen riskienhallinta toimitusketjussa niin kuin korostuu, ja mikä ehkä niin kuin nostaa tässä myös päätään. Että jos on pystynyt maantieteellisesti hajauttamaan toimittajia, niin on niin kuin paremmin kanavia saatavilla sitten. Joo. Tämä on pakko myöntää, että tämä on semmoinen aihe, mikä itselle on niin kuin pikkasen vierastakin, mutta mielenkiintoista kuulla ja oppia tästäkin. Sä olit myös kirjoittanut justiin blogiin siitä, että jos yrityksen myynti on pysähtynyt kokonaan, niin
niin sä olit siinä kirjoituksessa kirjoittanut, että tämä aika kannattaa käyttää hyödyksi ja valmistautua nyt siihen, sit kun myynti lähtee taas vetämään, niin mitkä oli, muistatko ulkoa, että mitkä oli ne sun vinkit, että kuinka lähtee valmistautumaan siihen niin kuin toimitusketjujen osalta, että sit kun se myynti taas lähtee vetämään? Hyvä ylläri ja testi, että muistanko oman blogini. Ootko itse kirjoittanut? Oon itse kirjoittanut, joo. Siis, kyllä se tämä on nimenomaan justiin tämä niin kuin se toimitusketjun tunteminen ja ymmärtäminen, ja lähtee miettimään niitä vaihtoehtoisia kanavia myös tässä vaiheessa. Ja lähtee niin kuin sitä kautta pureutumaan siihen. Tietysti sitten jos ajatellaan silläkin tavalla, että jos myynti on pysähtynyt, niin silloin ei välttämättä sitä ostamista kaupallisesti valmistavassa yrityksessä ole, koska ei ole tarvetta valmistaa, jolloin tietysti oston puolella on ehkä hyvä keskittyä myös sitten siihen, että niiden liiketoiminnan muiden kulujen läpikäymiseen, että onko siellä turhia kuluja, mitä olisi hyvä pystyä karsimaan. Että jos yritys on hankalassa tilanteessa, niin että se niin sanotusti kiitotie on mahdollisimman pitkä, kestää mahdollisimman kauan tätä kriisiä, että on sitten valmiina, kun lähdetään uudestaan tuota kasvun polulle niin sanotusti, niin sitten on valmiina. Ja totta kai siinä samalla sitten, kun on pystynyt turhia kuluja karsimaan, niin sitten on samalla tehty yrityksestä kilpailukykyisempiä, on sitten paremmassa asemassa saamaan taas uutta kauppaa sitten niin kuin kustannusten näkökulmasta. Kyllä. Aivan loistavia vinkkejä. Ja jossain kohtaa nämä voi tulla, vaikka nämä nyt olisi ajankohtaisia, niin jossain kohtaa nämä voi olla ajankohtaisia asioita. Että siinäkin mielessä kannattaa pistää korvan taakse. Ja samoin myös Hannun yhteystiedot, että jos nämä oli sellaisia asioita, mitkä sulla kolahti ja mihin kaipaat apua, niin Hannu voi näissä ottaa sitten yhteyttä, eikö niin? Ilman muuta. Joo, kiitos Hannu. Ja sitten meillä on viimeisenä vielä täällä Anne Isoniemi. Saatko vielä äänen päälle? Kyllä. Kuuluuko nyt? Kuuluu, hyvä. Hyvä, no niin, hei. Moikka. Huolimatta. Ei tämä hoitanut mitään, sä oot ihan oikeaan aikaan täällä ja äänet kuuluu ja kuva näkyy, niin joo. Hyvä näin. No niin. Tällä hetkellä mä uskon, että varmaan aika monetkin yrittäjät kaipaa henkistä apua ja niin kuin, tämä on varmasti aika isolle osalle niin kuin myös henkisesti raskasta aikaa, mitä on itsekin jutellut yrittäjien kanssa. Ja vaikka ei olisi yrittäjä, niin voi silti olla. Hmm. Näkyykö tämä sun asiakasvirroissa, kun sä kuitenkin teet tämmöistä työnohjausta ja autat niin kuin ihmisiä näissä henkisen hyvinvoinnin asioissa, niin onko näkynyt vielä asiakas? No joo, kyllä itse asiassa tunsin pienen pistoksen tässä, kun oliko se Mira, joka mainitsi, että tosiaan itsellänikin on tuo Instagram-tili, työnohjaaja Anne Isoniemi, ja on taannut vissiin, siitä on pitkä aika, kun on viimeksi sinne mitään päivittänyt, että pienen pistoksen työnohjaaja, mutta johtuu varmaan tällä hetkellä tosiaan näistä työkiireistä, että ei vaan ole löytynyt semmoista hetkeä sille, ja kyllähän tämä tietysti monella tapaa, kun on koskettanut niin kuin kaikkia tämä tilanne ja tietenkin yrittäjät on ollut tässä varmasti niin kuin nyt sitten semmoisessa asemassa, että tietenkin kun monelta on se työpaikka mennyt ja tietysti se taloudellinen tilanne huolestuttaa ja muuta, että kyllä varmasti niin kuin musta tuntuu, että nämä tässä vähän niin kuin Mika sanokin, että sen sokkivaiheen yli nyt kun on päästy, niin tavallaan nyt alkaa sitten ehkä vähän niin kuin nousta niitä semmoisia ajatuksia, että mitenkäs tästä mennään eteenpäin. Ja tietysti niin kuin nämä tunteiden käsittely on varmaan nyt sitten ollut semmoinen vähän niin kuin ajankohtainen asia, missä on sitten yrittänyt olla toisten tukena. No mitä sä näet, että niin kuin, kuinka yrittäjän kannattaisi, millaisen vinkin antaisit, että kuinka... mitä voisi tehdä, että voisi voida paremmin, tai kuinka voisi edesauttaa sitä omaa jaksamista myös tässä tilanteessa? Joo, toi on tosi hyvä kysymys, ja tietysti siihen ei varmaan mitään semmoista yhtä yksittäistä vastausta ole, että tietysti ne on monta kertaa varmaan vähän semmoisia niin kuin henkilökohtaisiakin asioita sillä tavalla, että mikä auttaa toiselle, niin se ei välttämättä auta toiselle, mutta että ehkä semmoinen yksi asia, mitä mä oon pyrkinyt niin kuin aina korostamaan, on se tavallaan se semmoinen niin kuin itsemyötätunto itseä kohtaan, että tavallaan kun tämä ei ole kenenkään vika,
eikä voi tavallaan sillä lailla itseä siitä tilanteesta syyttää, että mä oon tässä nyt niin kuin tehnyt jotakin väärin, vaikka heitäkin tämmöisiäkin keskusteluissa on ollut mukana, että semmoista pohdintaa, että onko nyt itse aiheuttanut ja tehnyt jotakin, että Irmalle on niin kuin näin käynyt. Ja tietenkin sitten, kun siellä puhutaan vielä tämmöisistä asioista, että on joutunut sitä henkilökuntaa lomauttaa tai irtisanoa, niin ne on tietysti aina sille esimiehellekin niin kuin tosi kova paikka, että se tavallaan, että jos me ajatellaan, että miten me puhuttaisiin niin kuin kollegalle tai ystävälle, niin me opeteltaisiin niin kuin tavallaan puhumaan myös itselle, että olemaan niin kuin myötätuntoisia ja tavallaan niin kuin ehkä pysähtymään jollakin tavalla sen äärelle, että hei, että mikä tämä mun tilanne niin kuin nyt on ja miten mä voisin tästä niin kuin tavallaan mennä niin kuin eteenpäin ja ehkä vähän niin kuin niitä. Vaikka meillä, mä tiedän, että meillä pohjalaisilla on vähän semmoinen tapa, että itse pitää pärjätä ja se itse pärjäämisen semmoinen meininki, mutta että ehkä mä tähän sanoisin myöskin sen, että kun meitä ei ole luotu kuitenkaan täällä maailmassa niin kuin yksin niin kuin selviytymään, että sen avun niin kuin pyytäminen, että hei, että mulla on tämmöisiä tunteita, mitä mä käyn nyt niin kuin läpi, että saa tavallaan niihin niin kuin semmoista apua ja tukea, niin musta se on niin kuin tosi tärkeä. Tietenkin tosiaan tämä itsemyötätunto, että kohtelen tavallaan itseäni samalla tavalla kuin mä kohtelisin mun kollegoita tai ystäviä. Että puhun itsellenikin myös yhtä ystävällisesti ja myötätuntoisesti. Tosi tärkeä muistutus kyllä meille kaikille. Oltiin yrittäjiä tai ei, kyllä. Niin kuin aina pitää mielessä, mutta erityisesti nyt tänä aikana. Kyllä. No miten sitten, niin vielä yhden kysymyksen sulta voisin kysyä, että jos on tämmöinen tilanne, että on joutunut irtisanomaan tai lomauttamaan omia työntekijöitä, niin miten niin kuin siinä tilanteessa esimiehenä niin kuin kannattaa tai voisi parhaalla mahdollisella tavalla tukea niitä työntekijöitä? Kyllä varmasti mun mielestä se, että niin kuin sanotaan, että semmoista psykologista turvaa työpaikalla tuo nimenomaan se, että siellä on niin kuin mahdollisuus tuoda tavallaan niin kuin aidosti niitä tunteita esiin. Että oli se mikä tahansa työ, mitä me tehdään, niin siihen aina liittyy tunteita. Ja tietysti niin kuin erityisesti tällaiset tilanteet, minkä niin kuin esimies joutuu tällaisen tilanteen eteen, ja se tietää kuitenkin tavallaan, että minkälaiset vaikutukset tällä on niin kuin sen yksittäisen työntekijän vaikka taloudelliseen tilanteeseen tai muuhun, että tavallaan siinä tilanteessa niin kuin voisi niin kuin aidosti nostaa niitä tunteita. Ja nimenomaan olen pyrkinyt siihen, että jotenkin tarjoamaan itse niin kuin tällä hetkellä sitä semmoista apua, että myöskään sen esimiehen ei tarvitse siinä pärjätä niin kuin yksistään. Että se on vähän niin kuin lentokoneessa sanotaan, että se happimaski pitäisi laittaa ensin itselle, että voi auttaa muita. Että tavallaan se, että jos sillä esimiehelläkin on semmoinen tunne, että mä en niin kuin selviydy tästä, niin että mä niin kuin rohkaisisin tavallaan niin kuin siihen, että siitäkään tilanteesta ei tarvitse selviytyä, koska ihan samalla tavalla se esimieskin käy läpi tosi raskaita tunnelmia mahdollisesti sen yrityksen kaatumisesta tai että siinä on niin kuin monta asiaa tavallaan, että myöskin hän saa niin kuin tukea niiden tunteiden käsittelyyn. Että varmaan semmoinen jotenkin niin kuin tunne niin kuin siitä, että on niin kuin me voimme aidosti tässä tuoda niitä tunteita ja semmoinen inhimillisyys. Aivan mahtavasti tuokin sanottu ja itse asiassa huomasin, että tuonne chattiin oli tullut sulle kysymyskin vielä tähän aiheeseen liittyen, että mikä on Anne ensituntuma? Ovatko yritykset panostaneet työnohjaukseen tässä tilanteessa vai siirtäneet työnohjauksen ostamista tulevaisuuteen? No sanotaanko näin, että tietysti mä teen aika paljon myöskin tuolla, mikä on nyt tietenkin hoitoalalla myöskin teen näitä työnohjauksia. Siellä tietysti tämä on tuntuva myöskin, totta kai tämä korona. Mutta sitten niin kuin tavallaan tuolla yrityspuolella sekä opetuspuolella, että kyllä joo. Mutta että ehkä mä sanoisin, että kyllä varmasti sekin näkyy jonkun verran, että tietenkin kun se yritysten ostovoima totta kai niin kuin on nyt ehkä heikempi niin kuin joillakin, niin sitten tietenkin tämä on varmaan semmoinen asia, mitä vähän niin kuin
ajatellaan, että no joo, että tämä on ehkä nyt ei ole niin kuin pakollista tai muuta, mutta että kyllä mä niin kuin rohkaisisin siihen, että tavallaan se on myöskin satsaus siihen tavallaan sen koko henkilökunnan ja kaikkien niin kuin hyvinvointiin. Se, että ei siirretä sitä tavallaan tulevaisuuteen, vaan että olisi niin kuin mahdollisuus nyt käydä ehkä jonkun asiantuntijan kanssa sitten näitä asioita läpi. Itse asiassa mun mielestä Seinäjoen, onko se yrittäjät, taitaa tarjota tällä hetkellä yrittäjille myöskin, että sitä kautta myöskin on sitten mahdollisuus sitten saada sitä työnohjausta ja varmaan neuvontaa sitten näissä asioissa myöskin. Joo. Ja jos jollain on, joku tietää tästä Seinäjoen-yrittäjien palvelusta lisää, niin laittakaa sinne chattiin. Itse en ole kuullut, mutta kuulostaa tosi hyvältä. Eeva kirjoittaa, että kyllä Seinäjoen-yrittäjät julkaisivat tämän eilen. Jos sulla on Eeva linkata vaikka jostakin linkki, että mistä pääsee lukemaan lisää, niin laita ihmeessä, kuulostaa hyvältä. Joo. Hei, kiitos. Kiitos tosi paljon, Anne, niin näistä hyvistä vinkkeistä. Ja ihan selvästi näissä teidän yrittäjien puheenvuoroissa mun mielestä korostui pysähtymisen tärkeys, vaikka olisi kuinka paniikki päällä, niin silti on hyvä pysähtyä. Ja sitten myös sen verkostojen verkostoitumisen vertaistuen, yrittäjäkollegoiden tuen merkitys oli toinen, minkä itse pongasin tosi monen puheenvuorosta. Ja aivan mahtava nähdä tuolla chatin puolella, että te olette siellä jo jakanut toisillenne sitä vertaistukea ja hyviä vinkkejä myös näiden puheenvuorojen lisäksi. Ja muistetaan olla itsemyötätuntoisia itsellemme ja muistetaan myös omien voimavarojen mukaan sitten näkyä ja olla aktiivisia esimerkiksi siellä somen ja markkinoinnin ja myynnin puolella. Kiitos ihan valtavasti teille yrittäjille, ketkä olitte mukana täällä. Ja mä voisin vinkata teille, ja nyt jos tulee kysymyksiä vielä, niin laittakaa ihmeessä tuonne chattiin. Meillä on vielä tässä aikaa 10 minuuttia, kun se vajaa, niin vastailla niihin kysymyksiin ja keskustella. Että jos on erityisesti jollekin näistä 5 asiantuntijasta kysymyksiä, niin nyt voi vielä sinne chatin puolelle laittaa. Selailin tuossa sitä äsken, enkä ei heti osunut silmiin mitään kysymyksiä, lähinnä keskustelua ja vinkkejä siellä oli. Voisin vinkata vielä tuolta meidän verkkosivuilta, löytyy kootusti näitä kriisin yli palveluja tarjoavia yrittäjiä. Siellä on myös esillä nämä 5 yrittäjää, ketkä tänään oli paikalla täällä ja paljon muita yrittäjiä. Ja me ollaan kootu näitä sen takia, että jos mietitte johonkin asiaan, että tarvitsisi apua, niin sieltä voi hyvinkin löytyä semmoinen yrittäjäkollega, kenenkä kanssa voisi lähteä työstämään niitä asioita. Ja todellakin ottakaa, mä jaan nämä esitystiedot teille vielä jälkikäteen, niin ottakaa ylös sieltä niitä yhteystietoja, mitä tässä näkyy, ja ottakaa rohkeasti yhteyttä näihin yrittäjiin, ketkä tässä esittäytyy, että he on jokainen antanut luvan siihen, että heitä saa lähestyä ja kontaktoida.